Hyvää huomenta täältä Korkeakankaan mäen päältä. Täällä ollaan aamukahvilla. Aloittelemassa aamukahvi. Tai aamupäiväkahvi. Vähän Lidlistä. Tossa on Lidlin uutta bolognese pastelia, tosi hyvä. Sitten donitsin otin jälkkäriksi. Mitäs muuta täällä? Tietysti kuumaa vettä. Sitten kuksa. Purukahvia ja maitoa. Eiköhän me niille. Onks tää maito? Kai se on maito. Ainakin valkosta se on, niin kyllä se maito oli. Jos olisi ollut kirkasta, niin sitten olisi ollut jotain muuta. Vähän märkä, niin täytyy tuo laittaa tuo. Eiköhän siinä näissä maisemissa kelpaa syödä. Tai kahvitella. Tommoset maisemat täältä on. Tervasaari näkyy siellä. Tervasaaren piiput. Vesitorni näkyy. Valkea koski kyseessä. On hyvä. Alkaa jo tuo aurinko vähän selkää lämmittää tässä, kun se paistaa tuolta takaa. Sieltä se paistaa. Siellä rupesi saha soimaan. Sieltä se aurinko paistelee. Kyllä on hieno ilma täällä meillä. Kelpaa kyllä nautiskella näistä. Vähän toi ruska ei ole vielä sillain niinku tullut ihan niinku 100%. Onko se niinku
kuivuudesta, kun noi puut on kellastunut, vai onko se ihan pakkasesta? Että, kun ei ole ollut semmosia yöpakkasia. Siihen ruvettiin mettää kaataa. Täällä on nää kuntoportaatkin. Tosi pitkät kuntoportaat. Pyöräreittejä Valkeakoski BLKMDB. Täällä pyöräreittejä ylläpitää. Ne on vaan liian vaikeita meikäläisille. Maiseman valokuvaus tasan. On se hieno. Siellä jätkä kaataa ja nyt tulee traktorikin sinne. Hakeen pöllikuorma. No, sieltä se tulee. Se äsken kaatoi ton pöllin tohon. Nyt se karsii. Se katkas. Aika tyyni keli. Tyyni on sää. Vähän tuulee. Ihan pikkusen, mutta ei paljon. En tiedä mitä tuohon rakennetaan, kun tuosta mettää kaadetaan nyt pois. Että tuleeko siihen säilölunta sitten enemmän? Kun tuollahan on kato tuolla niin säilölunta noissa purukasojen alla. Et tekeekö ne vähän isompaa sitten aluetta tuolle säilölumelle tonne? Tostahan rakennetaan tonne hiihtolatua, en tiedä koska ne sitä rupeaa ajaan tonne. Varmaan kuukauden päästä vasta ei nyt. Vielähän on aika lämmintä. Niin. Aha. Jatketaan matkaa, pistetään kamat kasaan. Tää on muuten hieno tää hissitolppa. Tää on hyvä keksintö. Helpottaa saatana monessa paikassa. Nyt ollaankin veden äärellä. Tässä Mallasveden rannassa. Tuo näkyy tehtaan piiput nyt lähempää. Siellä ne on. Tämmönen tulipaikka täällä. Tähän tulla sitten jälkiruoka. Vie donitsi syömään. Sieltä se mollukka paistelee. Siellä menee laiva tai vene. Joo, tää oli tämmönen luonnossa kahvittelu aamupäivät. Kiitos kun kattelitte ja nähdään taas seuraavilla videoilla. Näihin maisemiin ja
näihin tunnelmiin. Se on moro. Vähän lähempää vielä kuvata. Sieltä se tulee. Tässä on tää kanava. Ei oo ketään kyydissä. Helena. Missähän se kävi, kun se just meni tästä tonne ja nyt tulee jo takaisin.